Hyvää käynnistyvää luontotyöpäiväviikkoa Hämeenlinnaan ja terveiset täältä Jyväskylästä. On upea nähdä, että yhä isommat ja isommat organisaatiot hyppäävät mukaan luontotyöpäivien viettoon ja tällaista hypyistä johtotähdeksi tänä vuonna nousee kokonainen kaupunkiorganisaatio eli te hämeenlinnalaiset. Ovesta ulos astuminen saattaa olla pieni askel yksittäiselle työntekijälle, mutta suuri askel työyhteisölle. Tästä syystä olemme erityisen iloisia siitä, että Hämeenlinnan kaupunki on tällä viikolla ottamassa tällaisen askeleen ihmiskunnan luontoyhteyden parantamisen polulla. Suunnannäyttäjiä ja edelläkävijöitä tarvitaan, sillä tulevaisuuteen on helpompi kulkea, jos meillä on ideoita, miltä se tulevaisuus näyttää. Ja tulevaisuuteen tulee näyttää siltä, että me ihmiset, organisaatiot ja koko yhteiskunta ottavat askeleita kohden kokonaisvaltaisempaa ja terveellisempää luontosuhdetta. Nyt kun te hämeenlinnalaiset olette suunnannäyttäjiä, niin pitäkää aihetta esillä koko viikon ajan. Pelatkaa luontotyöpäiväpingoa, kokeilkaa erilaisia tapoja tehdä omaa työtä ulkona ja luonnossa ja ottakaa hashtagimme käyttöön kertoessanne kokemuksistanne maailmalle. Ja miten lähteä liikkeelle? Tämän videon jälkeen voitte katsoa ulos ikkunasta ja katsoa missä päin on sinistä ja vihreää ja sitten hakeutua näihin ympäristöihin. Ulko-ovesta astuminen on ensimmäinen mitä pitää tehdä. Hyvää luontotyöpäiväviikkoa Hämeenlinnaan. Toivottavasti säät ovat näin hienot kuin meillä täällä ulkotoimistossa Jyväskylässä. Ja pitäkää hauska viikko. Kiitos.